ilmoittaudu mukaan kisaan viimeistään karsintapaikkakunnalla. Lisätietoja saat viihdesalla.fi. Nauti ostamisesta Suomen suurimmassa internet-kauppakeskuksessa. Soolotorilla ostat turvallisesti Soolon verkkomaksulla. Mitä jos tahrat tarvitsevat korkeaa lämpötilaa, mutta pesuohjeessa sanotaan 40? Odota! Uusi parannettu Tent tehoaa tahroihin. Ei kuumaa, vaan 40 astetta. Ja tahrat lähtevät. Uuden Tentin tehohiukkaset poistavat vaikeimmatkin tahrat. Ihan totta. Tulipas puhdasta, eikä jälkeäkään tahroista. Uusi tehokas Tent. Tahratonta puhtautta jo 40 asteessa. Volkswagen Bora-mallisto on nyt mielenkiintoisempi kuin koskaan. Tervetuloa tutustumaan Boran uuteen First Line-juhlamallistoon. Perinteinen tai vapaa. Hiihtouutuudet löytyy Kesport Intersportista. Atomic ACS kuorirakennesukset vaativallekin harrastajalle 6,95. Ja laadukkaat Salomon hiihtokengät jokaiseen jalkaan nyt tarjoushintaan. Kesport Intersportista kevät hangille. Ostin muuten eilen moottoripyörä. Saadat olla aika rikas myy. No, en mä niin rikas ole, että mulla olisi varaa pitää rahoja tuolla nollatilillä. Missä? Sammosta ottivat muuhun yhteyttä ja tarjosi mulle tämmöistä vakuutussäästämistä. Ja itse asiassa mä oon ollut tosi tyytyväinen siihen. Onko se turvallinen? On se turvallista ja itse asiassa aika tuottosaakin. Mitä pidempään pitää, niin sen paremmin se tuottaa. Sampo.